lämpimät onnittelut, Maria Pilemaa, oikeasti uudesta levytyksestäsi. Kiitos, kiitos paljon. Miltä se tuntuu, kun on tuommoinen uusi ja oikeastaan ensimmäinen levy? No, kädessä. Hyvältä tietysti. Tosi kivaltahan se tuntuu. Me on tässä Susannan kanssa kuunneltu salaa sitä ja ennen kuin ei, me ollaan julkistetaan se kuuntelijoita. Kaikille Radio Sandesin kuuntelijoille. Levy on hieno, mutta pakko aloittaa tällaisella kysymyksellä, joka sinulta, Maria, varmaan usein kysytään. Mm-hmm. Arvaatko, mikä se on? No, yksi ainakin semmoinen kysymys, mitä multa kysytään tosi useasti, on se, että olenko sukua Lasse Pilemaa? Aivan. Sehän se olisi kysytty niin. Juuri nimenomaan. No mikä se vastaus on? No mä oon tavannut vastata siihen, että käsittääkseni Pihlajamaata on kaksi eri sukuhaaraa ja mä kuulun tähän toiseen, ei musikaaliseen, mutta kyllä täällä sitten meidänkin sukuhaarassa kuitenkin jotain musikaalisuutta sentään. Niin kyllä. Kyllä se niin, että Lasse Pihlajamaa on kyllä niin kova nimi, harmonikkataiteilija, säveltäjä ja pedagogi ja vaikka mitä, musiikkineuvos ja soittimien rakentaja, kyllähän jää nuoruusmuistoinen niin ikivihreäksi, voisi sanoa niin. Mutta eipä sitten osunut ja piti vain kysyä tuo, että koetin uppoa. Kyllähän se voi olla, että kaukasta sukua jotakin ollaankin, mutta ei ainakaan ihan näin, että tietäisi. Niin, kato, me autettiin sinua, niin ihmiset ei niin paljon kysele sinulta tätä samaa. Joo, kysymystä. Hyvä. Hei, mennäänpä Maria sinuun sitten. Sä oot tosiaan Kiureiden iskelmän viikko ja hallitseva iskelmän mestari. Kyllä. Vuodelta 2019. Joo, tässä ehti muutama vuosi nyt sitten vierähtää ennen kuin saadaan seuraajat meille. Kaikki varmasti tietää miksi ja kuitenkin niin kyllähän tässä on mukavia tapahtumia ehtinyt tähän väliinkin silti osua, mutta paljon tietysti jäi toteutumatta ja se vähän jäi harmittamaan sitten, mutta nyt onneksi kuitenkin, niin kun on tämä Kiuruveden iskelmäviikko, niin päästään aika hyvin Tommin kanssa eri tapahtumia esiintymään. Siellä on konserttia ja avajaistansseja Pyhäsalmella, niin päästään nyt vihdoin siihen fiilikseen. Monessa näytät olevan mukana viikolla ja sitten tietenkin niin sanotusti kruunaat uuden naisten sarjan voittajan. Niin, kyllä. Haikein mielin toisaalta, mutta kyllä tästä on niin paljon jäänyt käteen kuitenkin jo muistoja matkan varrelta, että Eikä niin kuin voisi sanoa, että olisi niin kuin hukkaan mennyt ja varmasti laulut jatkuu itselläkin, vaikka nyt sitten tästä tittelistä joutuu luopumaan tai hallitsemaan mestaruudesta. Jää se sinulle. Totta kai sä saat sitä käyttää ja hyödyntää, mutta no sen verran niihin tunnelmiin, kun sinut valittiin iskelmän mestariksi, niin miltä se tuntui? Mitä muistoja sitä on? No, siitä on muistanut ensinnäkin kuva, joka räpsästi just sillä hetkellä, kun voittajat julkistettiin. Ja mä äkkiä peitin käsillä silmäni, kun oli niin onnellinen ja häkeltynyt. Ja siihen kiteytyi niin kuin kaikki fiilikset, jännitys ja odotus ja kaikki, mitä oli siihen niin kuin kilpailuun ladannut silloin. Että kyllähän se on niin kuin yksi kohokohtia mun elämässäni, voisi sanoa. Sinä voit vaikka vähän auttaa sitten näitä uusia finalisteja siellä, eikö niin? Kyllä, ilman muuta, joo. Mitä sä muuten antaisit ohjeeksi finaalistille? No, sanoisin, että kun sielläkin tavallaan se kilpailukin jakautuu niin useaseen eri vaiheeseen, että keskittyy yhteen vaiheeseen kerrallaan ja antaa siihen kaikkensa. Tuo on muuten hyvä ohje. Mm. Tosiaan meillä on täällä nyt sitten sinun ihan uunituore polttelee tuolla ihan radion sisuksissa ja haluaa tulla esille. Ja siis tämä oikeasti kappale, joka on superhitti, Finlandersson sen, niin kuin tiedetään, heidän superhittinsä, ja sinä olet tehnyt tämän uusiksi. Joo. Uudella sovituksella tietenkin ja niin poispäin. Sävelys Kaisa Ranta, sano jos mä sanon väärin, sanotus Sinikka Svärde ja sovitus Petri Kokko. Joo. Minkälaista se oli lähteä tekemään tämmöinen? Sanoit, no, että miehille tehty huippuhitti. Niin, no oikeastaan just siinä varmaan se kiehtoi, että kun no itse asiassa itsekin joskus tämän noin etsin, että onko tästä joku nainen tehnyt koska niin omaa versiota, kun musta on ihan äärimmäisen hieno ja semmoinen kestosuosikki ja kyselin mun lähipiiristä tädeiltä ja
että mikä heidän mielestä olisi semmoinen kiva miehen esittämä kappale, minkä niin kuin he toivoisivat minulta kuulevan, niin itse asiassa kumpikin mainitsi tämän, ja niin sitten mä ajattelin, että no niin, kyllä, että kun olin itsekin vähän sitä kappaletta miettinyt, niin sitten tulikin se semmoinen niin kuin fiilis, että tämän just mä haluan laulaa, koska en ole itse naisen niin kuin esittämänä tätä biisiä vielä kuullut. Ja... Eli sä oot niin kuin itse mukana tässä, voisi sanoa sillä tavalla, niin kuin henkisestikin, koska olet kyllä, niin kuin itse tehnyt tämän valin. Joo. Miten Poptori on tässä roolissa myös mukana nyt? Joo, eli kun oli viime vuoden loppupuolella, oli tämmöinen huippuartistit-laulukilpailu, jossa sitten 12 niin kuin tämmöisen, tai tähän huippufinaaliin päässyttä, niin sitten Erkki Puumalainen heidät 12 otti tämmöisen oman valmennusrinkinsä, ja tehtiin tällä porukalla sitten jo viime vuoden lopulla joululevy ensiksi, ja sitten tähän vielä Erkki kysyi, että onko ihmiset halukkaat vielä vähän tekemään jatkoa, että saisi tämmöisen vapaavalintaisen kappaleen myöskin sitten levyttää, ja totta kaihan me oltiin sitten kaikki innostuneena mukana, ja toinen toistaan hienompia kappaleita tuolta kaivettu jokainen nyt, ja löytyy tämmöiseltä kokoelmalevyltä, ykkös- ja kakkoslevyltä, niin sinne kakkoslevylle tulee tämä mun kappaleeni nyt sitten. Tämä huippuartistit on hieno juttu, ja me palaamme siihen, ja palaamme Marja myöskin sinun, ja me näemme iskemäviikolla Kiuru edellä, niin me ennätetään kuunnella tämä hieno kappale, meidän pitäisi laittaa tämä soittoon. No niin. Ja se jää tänne meidän arkistoihin kyllä, että sitä voi mahtava toivoa juttu. Vaikka puhelinta vai konsertissa ja jää meille soimaan. Marja Pilemaa, lämpimät onnittelut tästä oikeasti kappaleesta, ja nyt me päästään kuulemaan se sinun tulkitsemaan. Oikein mukavaa kesää Sandelsin kuulijoille. Kiitos samoin. Hei hei. Kiitos. Hei hei. Joka päivä kaiken aikaa mietin, onko tämä totta ollenkaan, että kanssas tätä taikaa rakkauden me koetaan. Että kantaa oikeasti tämä tunne aina päivään huomiseen, ja taas hetken ihanasti tunnen sydämeni lentoon lähteneen. Olla sinun, enkä vain leikisti rakastaa, kanssas oikeesti kokea kaiken, mikä ollut on unelmaa. Tahdon syliisi painaa pääni, tahdon lämpösi nukahtaa, olla kanssasi oikeesti onnellinen, sua oikeesti rakastaa. Sen onnen löytäisin, kun mä aina tullen mennen, sitä juuri pakenin. Mutta nyt on kaikki toisin, luotas lähteä mä koskaan tahdoen. Olet mies suurenmoisin, mulle lahjoitit sä aidon rakkauden. Kaiken, mikä ollut on unelmaa. Tahdon syliisi painaa pääni, tahdon lämpösi nukahtaa, olla kanssasi oikeesti onnellinen.
kokea kaiken, mikä ollut on unelmaa. Tahdon syliisi painaa pääni, tahdon lämpösi nukahtaa. Olla kanssasi oikeesti onnellinen, sua oikeesti rakastaa. Olla kanssasi oikeesti onnellinen. Sua oikeesti rakastaa.